Hei, selostan nyt miten tämä Arttu-sovellus tapahtuu. Eli tuolta Aakkosista Arttu ja sitten tähän lisätään niitä oppikirjoja, mitä oppilas tarvitsee. Eli täällä on Sanoma Proon kirjoja. Painetaan tuosta alareunan plussasta ja otetaan sieltä nyt vaikkapa tämä meidän vitosten tekstikirja. Go for it 5. Nyt se on siinä se kirja ja sitten klikataan sitä kirjaa. Ja sitten esimerkiksi tässä on viimeisimmät kuvasanastot. Se tunnistaa sitten, skannaa tuon sivun ja sitten sitä voi ruveta kuuntelemaan. Here we go. A team. A coach. A player. Eli sieltä kuuluu nuo kappaleen sanastot. Sitten voi mennä myös ihan kappaleen tekstiin ja kuunnella siitä. The Black Ferns. The cats are missing. Basil finds Chili on his navigator. Ja tämä on tosi hyvä. Voi kuunnella ja lukea sitten perässä, että tulee hyvää ääntämisharjoitusta siitä. Samalla tavalla löytyy myös työkirja. Tuossa on sitten Go for it 5 työkirja. Ja täältä löytyy sitten esimerkiksi, tuossa on tämän kappaleen sanastot. Exercise 6A. The Black Ferns. Find. Somewhere. Eli täältä löytyy myös ääntämisohjeet. Eli tätä kannattaa käyttää, että ääntäminen ja sitten sen kirjoitusasun ja ääntämisasun yhteys selviää hyvin. Eli tällainen on tämä Arttu. Ja katsotaanpa vielä. Eli samasta Artusta löytyy sitten myös, en nyt muista mikä vitosilla on, onko heillä Aarre uskonnon kirja. Ja sitten, onko vielä tuo ympäristötiedon kirja Pisara. Katsotaanpa, onko tässä. On täällä paljon, kun täällä on. Joo, täältä löytyy myös Pisara. Eli myös Pisara 5 tekstit pystyy kuuntelemaan täältä appista. Eli tämä kannattaa ladata puhelimeen ja käyttää sitä sitten opiskelun tukena.